Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden FC Barcelona Career Mode-videon pariin. Tänään me jatketaan siirtomarkkinoita, sillä täällä ollaan. Tässä on meidän skuadi, koska meillä on ihan ekana yksi matsi La Ligassa. Se on itse asiassa... onko se meidän eka matsi? Vai onko tää toinen? Pelattiinko me viime jaksossa? Mä en nyt rehellisesti muista. Tänään siis hoidetaan... Me hävitään 2-1 kotona Majorkalle. Mitä? Nyt en ihan ymmärrä. No, eipä me oikein sille mitään voida. Jamesista transfertarjous. Käydään se tsekkaamassa. Se oli meidän eka matsi. Ja heti hävittiin. Reece Jamesista Manchester City olisi valmis maksamaan 78,1 miljoonaa. Ja tosiaan Reece James me ollaan valmiina myymään. Syy on se, että meillä on siellä sekä Trent Alexander-Arnold, että vuoden nuorempi, Sergiño Dest. Ja Sergiño Dest on ehkä se tavallaan mulle se, tavallaan se pelaaja, jonka mä haluan mieluummin näistä kahdesta. Jos mä pyydän 84,1... Onko se liikaa? Okei, ne on valmiina. Olisin voinut pyytää ehkä enemmänkin. No niin, mitäs kaikkia meidän pitäisi tänään ostella? Mä en oo sen enempää suunnitelmaa vielä. De La Fuente lainattu. Okei, ja jos Sergiño Dest, kun Reece James lähtee Manchester Cityin, se tarkoittaa sitä, että siinä tapauksessa meiltä lähtee jälleen kaksi pelaajaa, koska Conrad De La Fuente lähti. Kohta se varmaan se, ai vieläkään, käydään treeneissä. Ja sieltä on tulossa seuraava matsi. Me ollaan 15 tällä hetkellä La Ligassa. James myyty. Alright, se on sinänsä ja De Jongista transfertarjous. Manchester United olisi kiinnostunut ostamaan De Jongin 173,8 miljoonalla. Me saadaan tästä 78 miljoonaa transferbudjettiin, mutta De Jongia, 25-vuotiaasta hollantilaista, me ei myydä. Koska se on 92 rating, se on meille täysin korvaamaton, se on niinku selvä juttu. Nyt olisi melkein sellainen matsi, että pitäisi voittaa. Se on Sevillaa vastaan ja päästetään nyt taas, vaihdellaan vähän pelaajia. Päästään De Ligt, Alexander Arnold ja jotkut pelaajat oli Sergiño Dest on oikein niinku kiukkunen. Mistäköhän se nyt? Mä päästän Messin tänne. Ja meillä ei pelaajia liikaa ole niin kuin näette, mutta se on tietyllä tavalla ehkä se, millaisena mä haluankin tämän homman pitää, koska mä en halua liikaa pelaajia hankkia. Mutta onko tässä nyt, näettekö tässä nyt jotain, mitä me tarvittaisiin? Kun meillä on kaksi vasenta laitapakkia, meillä on kaksi oikeita laitapakkia, kaksi maalivahtia, vasemmalla laidalla on Fati ja Rashford, Camin paikalle on Ødegaard, Messi. No oikealle laidalle ei oo ku Knapri, sinne periaatteessa joku muukin tarvis. Nyt meillä myös kärkiä on kaksi, nimittäin Mbappe ja Haaland. Tää on keskikenttä pelaajia, herra jestas. Meillä on De Jong, Van de Beek, Ødegaard. Eiks meillä oo ketään muuta tähän niinku kuin Van de Beek ja De Jong? Siihen me kyllä joku tarvitaan. Siinä on ainakin yksi niinku pelipaikka, mihin ehdottomasti joku tarvitaan. Se on muuten aika selkeä. Ja nyt Sevilla on ehdottomasti voitettava. Ei niinku, ei kahta sanaakaan. 1-1. Meillä ei ole mennyt tää La Liga missään nimessä hyvin. Ei missään nimessä. Ekassa matsissa Majorkaa vastaan kompasteltiin ja nyt sit me ollaan 13. Voi. Me ollaan 22. elokuuta. Ja tosiaan sit kun tää jakso on ohi, niin mä tuun taas näitä pelejä pelaamaan itsenäisesti, jotta päästään vähän sutjakammin ja nopeammin tohon seuraavaan talven siirtomarkkinoille. Me ollaan nyt tiputtu jälleen 15, eli kahdesta pelistä yksi piste. Se ei missään nimessä ole se, mitä me tässä nyt haetaan. Barcelonalta, että ottelu tavallaan uudelleen aikataulutettu.
Ja tota, selvä. Mullahan olisi siellä muun muassa Ricky Puts. Ricky Putshan on lainalla, tota, missä seurassa se oli. Kun mulla on paljon pelaajia heitettynä lainalle, Akieme on lainalla, Miranda on lainalla, sanokaa heti kun tulee. Niin, mä en tiedä pitäisikö meidän Todipo, niin, Todipo taitaa olla myynnissä, siitä voisi jotain rahnaa. Ricky Puts on Fiorentinassa lainalla, Ricky Puts on 23-vuotias. Mitäs me otettais Ricky Puts tavallaan? Niin, en mä kyllä tiedä. Ricky Puts tulisi meille ensi kesänä, joka tapauksessa. Ehkä me annetaan Putsin olla vielä toistaiseksi lainalla ja sitten ensi kesänä saadaan se itsellemme, koska se voisi olla mielenkiintoista nähdä, että kuinka paljon se on sitten ensi kesänä kehittynyt. Se voisi ollakin todella mielenkiintoista nähdä. Mutta joku nuori keskikenttä me voitaisiin lähteä täältä nyt kohta transferhubista hakemaan. Käydään eka tämä Hetafe-ottelu. Käydään se nyt ihan ekana. Messiltä viestiä. Okei, ilmeisesti pelaajat on vähän huolissaan. No se on kyllä tavallaan ihan aiheellista. 2 peliä, 1 piste. Eihän se niin kuin olisi paremminkin voinut mennä. Nyt sitten, oho, onpas ne kiukkusia nämä pelaajat. Ja valkoinen kissa menee meidän pihalla taas. Siellä se kipitti. Pistään Fati kentälle. Knapri. Serginio Dest pääsee nyt tohon. Joo, mä päästetään nyt Todipo ihan vaan sen takia, että Todipo ei ole niinku nyt kiukkusella tuolla. Se niinku ansaitsee pelipaikkansa sen, sitä myötä, tai sen myötä. Okei, no niin, nyt sitten. Onko täällä tuota pressikonferenssia? Ei, valitettavasti. Sen takia sanon valitettavasti, koska tota, sillä me oltaisiin ehkä sitä moraalia saatu vähän eteenpäin hinattua. No niin. Nyt voitettiin 3-0 Frenkie de Jong, Mbappe ja Alphonso Davies maalin tekijöinä. Et nyt sitten vähän sitä piristystä tuli tähänkin Carrer-jaksoon. Ensimmäinen voitto muuten tämän kauden La Ligassa. Ja nyt me ollaan 6. 3 peliä, 4 pistettä. Se ei tietysti ole mikään hyvä saavutus, mutta tota, sillä mennään. Ja transferbudjetti on tällä hetkellä 148,6 miljoonaa. Tosiaan Mbappe ostettiin, se oli yli 300 miljoonaa. Se oli ihan käsittämättömän kallis ostos. Ja tota, sitten, ja sanokaa muuten, jos teitä ärsyttää koko ajan, kun mä sanon ton. Ja tota, se on, mä uskon, että se voi olla ärsyttävää. Ja sitten, se meinaa taas tulla. Ja nyt kun myytiin toi Reece James 84 miljoonalla, se tarkoittaa sitä, että nyt olisi aika joku ostaa. Kamavinga on 79 rating, 19-vuotias, äärimmäisen kova lupaus, mutta onko se juuri meille tällä hetkellä se sopivin ratkaisu? Se on eri asia. Sitten mitäs kaikkea muita pelaajia keskikenttiä meillä täällä vaihtoehtoina olisi? Nuoria nimenomaan, Tonalios 22V. Voisin pyytää tota skouttaamaan. Kamavinga tietysti, se olisi niinku todella kova lupaus. Keskikenttä me kyllä tarvitaan ehdottomasti. Mitäs muita nuoria, todella nuoria mahtaisi olla? Valverde jo. Viime FIFAn Barça-karrierissa, niin se voisi olla vähän, niin V, se voisi olla vähän tavallaan me, jos me tehtäisiin täsmälleen. Valverde olisi 87 overall, ja arvo tietysti, pitäisikö meidän silti? Valverdessa olisi se, että me tuotaisiin tähän semmoista tietynlaista niinku johdonmukaisuutta. Jos taisi vähän niin kuin jatkoa sille viime kauden Carrer-modelle, niin sitten tää vähän niin kuin mä hankkisin tiettyjä samoja pelaajia, mitä mulla silloin oli. Et me tavallaan tässä Carrerissa vietäisiin tää homma paljon pidemmälle ja tavallaan tehtäisiin tästä Barça-skuorista täysin voittamaton
tulevaisuudessa. Mä tarjon nyt tasan 100 Valverdesta. Upamecano plus 54,8. No. Ei kiitos. 104,8. Mitäs ne nyt sanois tohon? 118. Ei edes paha. Ei edes paha. 108. Mitäs sanois siihen? Toi ei kyllä missään nimessä ole mikään paha. 115. Siihen se hyväksyy. Jee. Yeah. Jee. Yeah. Mä en tiedä mikä toi oli. Jee. Yeah. Mä tiesin. Valverdestakin saa varmaan parin kauden aikana hyvinkin kehitettyä 90-reitteet pelaaja, ja se sopisi meille paremmin kuin hyvin. Jos squadin rooli tärkeä, sopii. Sitten 4 vuoden diili, sopii sekin. Ja tuo ei-ulostohintaa, se on mun näkökulma tähän. Ja palkkaa, pistetään nyt toi 190 tonnia, se olisi varmaan aika lailla semmonen hyvä summa. Sopisiko se? 190 tonnia viikossa ja 1,5 miljoonan allekirjoittamisbonus. Sekin sopii meille oikein hyvin, joten sillä me nyt mennään ja täältä menemme. Hei, sieltä tulee ihan just muuten deadline day. Eli no niin. Se onkin sitten jännä päivä se, mitä mahtaa tapahtua. Onks meillä nyt jotain vielä? Käydään kohta kattoo toi meidän parsaskuori. Onko meillä siellä? Okei, deadline day alkoi nyt. Ja niinku täältä näette, top dealeissä Mbappen siirto meille 317,7 miljoonaa. Ferran Torres siirtynyt PSG:hen 119 miljoonaa. Dipay siirtynyt Real Madridiin 123,7 miljoonaa. Tässä on kaikkein kalleimmat. Niinku siirrot Immobile Liverpoolin 81,9, Luis Alberto, Palace, Rashica, Emerson, Harry Maguire, Estupinian, Sanchez, Diaz. No joo, täällä on ihan mielenkiintoisia siirtoja kaiken kaikkiaan. Aubameyang siirtynyt Real Madridista Juventukseen. Jännää. Kun täällä on sellaisia pelaajia, joita mä en edes tiennyt, että on siirtynyt noihin joukkueisiin niin kuin tässä karierissa, niin jännää nähdä niin kuin näin. Näitä on kyllä ihan mielenkiintoista katsoa, mutta ehkä me mennään nyt suoraan vaan Mennään eka tunti nyt näiltä tästä kutkuttavan jännittävästä deadline daystä. Sitten, käydään tsekkaas nopeasti skuori. Kärkeä me ei tarvita, oikea laita. Sekin on vähän silleen, että ei sinne välttämättä niinku ole pakko ketään saada. Koska meillä nyt näet, ei meillä liikaa pelaajia ole, mutta toisaalta en mä niinku sano, että meillä olisi liian vähääkään. Mä haluan ihan, se tietysti jos joku meidän pelaa tässä nyt deadline dayna ostetaan, niin sitten tilanne on eri. Sitten me ehkä joku tarvitaan, mutta eri asia on se, että kiinnostaako mun pelaajat tällä hetkellä. Mä haluan käydä yhden pelaajan tsekkaamassa. Yhden mun Leeds Career Moden parhaimmista pelaajista. Mä haluan nähdä, mikä rating sillä on tässä. Rafinha, se on 25V tässä ja sillä on 84 rating. Okei. Mulla se on Leeds Carrerissa, tai en paljasta, en paljasta edelleen tässä näyttäisi Leeds Unitedissa tämä kyseinen herra pelaavan, ja mielenkiintoinen pelaaja kyllä, ehdottomasti. No, ei anneta sen nyt hämätä tätä deadline dayta, vaan tosta 7 tuntia jäljellä, ja tuleeko mitään? Ei. Mennään tosta seuraava tunti. Ja ei vieläkään mitään, ei muuta kuin tunteja vaan eteenpäin. Officeen viestiä, no niin, tästäkö se lähtee? De Jongista transfertarjous. Real Madrid olisi kiinnostunut tarjoamaan meille Eden Hazardia ja 65 miljoonaa De Jongista.
Okei, mun on pakko sanoa, että tää on niinku mielenkiintoinen tarjous. Mä en missään nimessä hyväksy tätä, koska täytyy muistaa, että Eden Hazard on 31-vuotias. Sen siirtomarkkina-arvo näyttäisi olemaan. Tai sen ensinnäkin rating on 87, eli ei ihan toimi. Rating olisi ehkä joku 7, tai arvo olisi 3 miljoonaa. Ja niin kuin näemme, tässä lukee, että De Jongin markkina-arvo on about 235,9–345,9 miljoonan välissä, joten eihän tää niinku hyvä diili ole. Vaikka tossa näkeekin arvo, tossa on toi value, niin se on 184 miljoonaa, mut tää tässä, tää tämmönen, mikä toi väri on? Toi on vähän tommonen sinisen ja vihreän sekoitus, niin siinä se arvo on huomattavasti korkeampi. En missään nimessä hyväksy tätä tarjousta, koska De Jong, se on meidän paras keskikenttäpelaaja, yksi tärkeimmistä pelaajista koko skuadissa, joten varmasti ymmärrätte tämän. 2 tuntia jäljellä. Tuleeko officeen viestiä? Tää on nyt mielenkiintoista. Me ollaan siis elokuussa vuosimallia 2022. Hullua. Ja nyt nuorisoraportti. Käydään tsekkaamassa se. Van den Broe, 17-vuotias, 59 overall. Okei. Sitten Van de Beekistä transfer-tarjous. Van de Beek on 20-vuotias. Arsenal olisi kiinnostunut ostamaan Van de Beekin sadalla. Mikä se oli? 106,8 miljoonaa. Mut Van de Beek, me ollaan just hankittu uusi keskikenttäpelaaja. Eikä meillä niitä liikaa ole muutenkaan, niin sitä me ei kyllä missään nimessä myydä. Ja transfer-ikkuna on nyt sulkeutunut. Ja yhteensä pelaajiin käytettiin rahaa 1 miljardin. Ja 37,7 miljoonan edestä. Eli 1,03 miljardia. Tai 1,03 miljardia paremmin sanottuna. Tai 1,037 miljardia. Se on ehkä se paras tapa sanoa tämä summa. No se on aika paljon. Sanotaanko, että se on aika kunnioitettava saavutus. Ja meiltä meni suurin osa tosta rahasta, eli mä ostin Mbappen 317 Manajista transfer-tarjous. Osasuuna olisi kiinnostunut ostamaan Manajin. Hei, tästä me voidaan käydä keskusteluja. 2,9 miljoonaa. Ei mikään huono. 3, olisiko liikaa? Tosiaan Manai on 25V, oliko tää kärkihyökkääjä, joten en mä oikein näe tälle varsinaisesti mitään käyttöä. Meillä on siellä Mbappe, meillä on siellä Haaland, joten täytyy muistaa, että näillä me pärjätään oikeinkin mainiosti. Pelataan tässä nyt hetki, koska en mä ihan vielä viitti lopettaa. Parin minuutin päästä voisi olla oikea aika. Sieltä on tulossa Granada. Manai myyty. Okei, eli Manai lähtee nyt sitten talvella meiltä pois. Ja siitä sitten päästään tai saadaan talvella nauttia 2,3 miljoonan transferbudjetti lisäyksestä. Huumaavia summia. Okei, nyt sitten Tonalista on tullut Tonalin rating 82, sen arvo oli about 64,5 miljoonaa. Kyllä mä ehkä silti olisin tämän Kamavingan kannalla. Kamavinga on kuitenkin 3 vuotta nuorempi, joten siinä mielessä se olisi ehkä loppupeleissä se järkevämpi hankinta. Sitten hei, nyt sitten vaihdetaan taas vähän pelaajia kehiin. Päästään De Ligt sinne. Tää on vaikeeta, kun täällä on niin paljon hyviä pelaajia, niin ei oikein tiedä, että mitä meidän pitäisi laittaa ja sillai. Ödegaardin mä päästän nyt Messin tilalle ja nyt myös Mbappe pääsee tohon. Ja pitäisikö meidän Valverde päästää kehiin ensimmäistä kertaa Van de Beekin tilalle? Noin. Valverde on siis vuoden nuorempi kuin Van de Beek. Ja siinä mielessä varmasti ihan järkevä hankinta, koska nyt meillä on siellä Frenkie de Jong on 25V, Van de Beek on 25V, taas tasapeli, Rashford mukannut pilkun ja L. Suarez.
pelaako Luis Suarez tässä kareerissa Granadassa? Mun on pakko käydä nyt tsekkaamassa. Ja sieltä on tulossa mestareliiga. Katsotaan nopeasti alkulohkot ja sen jälkeen mä ihan kohta myös lopetan tämän videon. Luis Suarez, pelaako tämä kyseinen pelaaja Granadassa? Se on mielenkiintoinen. Se on mielenkiintoinen. Eli meidän lohkossa on RB Leipzig, AS Monaco ja Club Brugge. Te ette todennäköisesti noita lohkopelejä näe, koska mä tuun pelaamaan ne itsenäisesti täten, että sitten tavallaan seuraava jakso on jälleen siirtomarkkinoilta. Käydään toi Van de Beekin viesti katsomassa sitten myöhemmin. Mä haluan katsoa nyt Luis Suarezin aseman. Koska L. Suarez siellä oli, onko se nimenomaan Luis Suarez vai onko se joku vaikka Levanto Suarez? En mä tiedä mikä toi oli. Luis... Ei löytynyt mitään. Haetaan vaan Suarez. Suarez. Denis Suarez. Luis Javier Suarez. Ei, se ei ole se. Mä en löydä täältä Luis Suarezia. Missä on Luis Suarez? Ei. Mä ehkä katon sen nyt sitten jossain vaiheessa ihan mielenkiinnosta. Mutta nyt joka tapauksessa, jos piditte tästä, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Ja kertokaa, jos te olette joskus pelannut Career Modea, niin mitä pelaaja te olette ostanut ja mitä te olette muutenkin tehneet. Voidaan vähän tuolla kommenteissa keskustella näistä asioista. Näemme uuden videon parissa. Pitäkää mahtava päivä. Nyt se on mun puolesta. Moi!